No. Mun on valjon valt mielte ejon jellat kova raitu plaati. Nama lassi pamse, main mi gevramus kuoucha. Pamse kova raitule sihkari hohpis ollukitta, mutta i saihtu nuohpis saamikilli. Kota ilmakoodi miesse maanus tavi saamikilli. Tanratjille pohtan ohtsi nommara olkossa. Ja ofta jäkissä kautsen blokkin ommara. Pamse bladis tavi saamikillille mun mielestä hoi. Tässä puori kiella, tässä chappa kova, nuuko pamse bladis jo lähke. Ja maitna sal hui oana hatsot. Muhto hui naa suhtasa, sahta vähäs issuras, muhinu issuras kalta haalohi mannagal puures. Nu ahte maana elo hui puore muihtelit, pamse muihtelusait. Nuko ehks muihtelusen. Tehä vaikku kuas. Ja tal takkar fääran, mä ei kerrata maankii lohkaat. Tai ei tolkanu jolanit. Ja tämä millä puore maitten pamse bladis. Tal ahte, tos käyvä hui muhtemin saani, mä soit vähän maasaput. Unratsi. Auta märkä tihti nukolaasse koosta tihti aihtsat. Tasaanil käyvähuvan täystäs, mutta semmasle chilikyhus olemusas koosta tihti aihtsat. Ja jos mä annan tauttalan saani outelatsas, jos tää lohkaa mainkin muistelussa, tähän tää hohpaa tihti saani muhti. Ja tää oli mun mielestä hui vuokas. Ahpan vuokki. Pamsiset chapa kovat. Tämä mikä tautta tein tarjokel plaatin mait. Ja tällä hui chapa ja nekolatstat ällit. No tällä hui suht skehti kovat. Ja mun on taas lohkana maitnassa heivi maanaja, mutta mun kal ainas logistan pamsa muistelussa kaafe pottus parkkus. Ko tällä huivuokas vuokki kirjoitili pamsa maailma ja kuoditi päivällä shussa anapottui ofta kaafe pottuja. Nu ahte vuorra pamsa lohkaan tikkiemaitte. Kiitos.